kannattaa hakeutua semmoiselle alalle, mistä uskoo löytävänsä oma juttusa. Mä sanoisin, että kuuntele omaa sydäntä. Älä kuuntele muiden mielipiteitä, vaan tee se, mitä sä itse haluat tehdä. Ei haittaa, vaikka et ole ihan 100% varma siitä, minkä alan valitset, koska sitä voi aina vaihtaa. Kannattaa tarkkaan kyllä harkita, että mä suosittelen niitä kaksoistutkintoa, jos miettii niin kuin ammattikoulun ja lukion välillä. Tämä on mun hyvä ratkaisu. Kannattaa hakea semmoista alaa, joka oikeasti itseä kiinnostaa. Jos se ei ole semmoinen, mitä sä haluat, niin sä voit aina vaihtaa sen myöhemmin. Jos joku ala vähänkään kiinnostaa, niin kannattaa lähteä opiskelemaan. Siitä saa suoraan itselleen ammatin, mikä on sitten hyödyksi tulevaisuudessa. Osa. Kaikki on mahdollista.